Ja suomalaisaloitteena siis Ruotsin tämän vuoden mestari Esa Keskinen. Jonas Bergqvist pahasti maalin eteen ja ensimmäinen rangaistus on tulossa suomalaispelaajalle. Siinä ei pystytty maalin edessä pitämään ruotsalaispelaaja Daniel Alfredssonia kurissa, päin vain. Suomen neljä on kunnossa. Nyt aggressiivisesti liikkumista, älkää päästäkö maalin eteen ketään. Stillman poikittain, Sjödin vetää. Ja paha ruuhka ja paha paikka. Ja siellä jo kädet nousevat ylös, mutta verkon väärältä puolelta ei minkäännäköistä. Ja vaikeaa. Ja nyt on Suomella tilaisuus iskeä 3-2 vastaan. Summanen painaa laidassa. Mukana on myöskin Marko Palo. Ja Summanen leikkaa hienon takamiehelle. Ja siinä on paikka. Juti vetää, mutta päin heittäytyvää ruotsalaista. Siellä on Önskukin ketju vastassa. Jutila 1-1 vastaan tilanteessa. Andreas Johansson kiertää ja Myllys pelastaa. Ja jälleen on tulossa suomalaisra. Nummelin puolustuksessa. Lehtinen Nummeliin. Hyvin Peltoselle. Peltonen 1-1 vastaan tilanne. Ja jättö. Ja hyvä jättö tuleekin. Ja siellä Lepö! Ensimmäinen kunnon hyökkäys. Niinimaa laukaisee. Ja Ville Peltonen jysäyttää 8:07 ajassa Suomen 1-0 johtoon. Loistava vastahyökkäys ja Suomi johtaa 1-0. Villen 4. maali. Niinimaan hieno laukaus, Peltonen seuraa ja Suomi johtaa 1-0. Siinä näette tilanteen. Peltonen jättää, Niinimaa laukoo. Esplot torjuu eteensä. Ja sieltä ruotsalaispuolustuksen estelyistä huolimatta Ville Peltonen sivaltaa kiekon maaliin. Markus Ragnarsson tämän mylläkän. Siinä kuitenkin Kiprusovin hyvä laukaus. Aivan yläkulmaa kohti. Ja se on kuin Suonenjoen markkinoilla. Vansikkaan 3,20 litraa, kun Myllys nappaa kiekon hanskaansa. Jamo on aloittanut vahvasti tämän ottelun. Vaarallinen ruotsalaisnousu maalin eteen. Ja Myllys torjuu. Roger Hansson keskialueella. Suomella on 2 pelaajaa siellä. Vaihto pahasti kesken ja näin Jonas Jusson pääsee puolittain karkuun. Kova paikka, mutta Myllyksen paraatin pelastus jälleen. Uskomaton torjunta ja yleisö viheltää, kun siinä suomalaispelaaja kaatuu. Mutta Suomen paikka tulee ja siellä on kiekko sitten jo lirvahtaa Östlundin jaloista maaliin. Ja keskeltä yksin ja jälleen. Jamo Myllyksen hanska heilahtaa. Tuomas Forslundin paha laukaus, mutta Myllys kiekko viedään. Ai sentään, kun oli ruma taklaus. Siinä ajetaan suomalaispelaaja täysillä päin. Lubenissa on tällä hetkellä, kun Strömberg pelaa pystyyn. Ja siinä on Lehterän paikka, miksi et laulu? Jälleen jalat alta. Kovaa laitataistelua, Lehtinen. Hyvin Ville Peltoselle ja Peltonen vetää! Nyt saa jo vähän venyttää lauseita. 2-0. 37-39. Thomas Östlund Ruotsin maalissa antautuu toisen kerran. Ville Peltonen tekee toisen maalin. Näin siinä monta kertaa käy. Ruotsi on hallinnut ja Peltonen yllättää kaukolaukauksella Thomas Östlundin. Ja Ruotsin maalivahti, jota pidettiin ennen ottelua paikallisissa lehdissä parempana kuin Jarmo Myllystä, on nyt joutunut 2 kertaa antautumaan. Tuomas Jonsson, joka tänään antoi lehdessä haastattelun, että olisi mukava ottaa jälleen yksi arvokisamitali lisää. Hänellä on 2 Stanley Cupia, olympiavoitto, maailmanmestaruus. Mutta leijonat ovat tänään sitä mieltä, että Jonssonin pojalle annetaan hoppeeta kouraan. Ja näkee selvästi suomalaispelaistakin, että pikkaisen nyt pelätään näitä rangaistuksia. Strömbergin, joka normaalisti antaa tuntea, että miltä tuntuu suomalainen pusu, niin nyt hän otti aika pehmeästi tilanteen. Suomi pääsee 2-2 vastaan. Ville Peltonen, Saku on takana. Saku, ja siinä on paikka! Ja sieltä se tulee! Ville Peltonen, 3-0! 39-56. Suomi johtaa 3-0. Loistava hyökkäys ja Ruotsin puolustus pelataan kebab-kioskille. Ja siinä se on tämä tilanne. Ville Peltonen, Saku Koivu ja Strömberghän se sitten tietysti taitaa olla loppujen lopuksi. Ei, kyllä se Ville on, joka sen maalin tekee. Ville siinä ehtii koskea vielä kiekkoon. Uskomaton temppu MM-finaalissa. Ville Peltosen kypärätemppu. Strömberg Koivu syöttäjiksi. Suomi on niitannut taululle 3-0. Hämäläinen, Kapanen.
Ja siitä päästään jopa hyökkäykseen 2 vastaan. Hämäläinen mukana hyökkäyksessä, Erik Hämäläinen! Ja siinä olisi ollut Eepillä ratkaisu tehdä Suomelle jopa 4. Tosi vaikea tehtävä ja Koivu pyörittää sinne puolustuksen keskustaan. Losikkapuolelta laukaus. Saman tien tasapaino menee, mutta Ville Peltonen ottaa kiekon ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko ja siellä on! 4-0! Ja jokohan nyt taittuu selkäranka. 42-52. Tuomas Östlund 4. kerran antautuu tässä pelissä. Siellä vedetään jo valssia katsomossa. Ja Timo Jutila 2 jäähyn jälkeen pamauttaa 5. maalinsa tässä turnauksessa. Se on siinä! 4-0. Ja jos käytetään tätä kulunutta sanontaa, mikä on täällä MM-kisoissa jo tullut Yleisradionkin joukkueille tutuksi, se on siinä. Vaarallisesti jälleen Jonas Bergqvist. Oi! Ja siinä tulee nyt sitten Myllykselle virhe. Jonas Bergqvist tekee maalin. Sjödin, Myllys! Ja taistelkaa pojat, taistelkaa! Oli jo lähellä Ruotsin toinen maali, mutta ei se. Stillman, Sjödin ja katsokaa mikä paikka. Sieltä tulee Antti Törmänen ja on pelastava enkeli. Kyllä Suomen leijonat nyt taistelevat. Siellä joka mies heittäytyy kiekon perään ja eteen. Rannasto pystyyn ja vahva katko ja nopea avaus. Saku on mukana hyökkäyksessä. Siitä kun tulee! Koivu liruttaa, mutta liruttaa ohi maalin. Siinä oli lähellä, ettei Suomi tehnyt 5. Olsson! Suomi on maailmanmestari! Ruotsi vielä yrittää. Myllys torjuu. Liput liehuvat. Globen huutaa. Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Suomi ottaa MM-kultaa. Se on siinä! Se on siinä! 4-1. Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on varmistunut. Ja katsokaa tätä meteliä. Katsokaa tätä rypälettä, mikä on syntynyt Suomen maalille. Suomi on maailmanmestari. Suomi voittaa. Ville Peltonen tekee 3 maalia ja Suomi on koko joukkueena rynnännyt kentälle ja pelaaja-aitiossa näette, siellä on Heikki Riihiranta. Kokenut pelaaja itkee siellä vaihtoaitiossa Aravirran ja Lindströmin kanssa. Timo Jutila 4-0. Jonas Bergqvist 4-1. Ja se on Suomen voitto. Vuosi 1995 ja Suomi on maailmanmestari. Ja Kurrella on siellä tippalinssissä. Ville hakee vaasit pois. Timo Jutila saa palkinnon itseltään Juan Antonio Samarancilta. Ja kyllä siinä on mukava nyt sitten olla suomalainen huippu-urheilija.